Monet sääntöehdotukset ovat epäselviä ja joissain tapauksissa ristiriidassa toistensa kanssa. Aloitteen virallinen tiivistelmä ja sen mainonta eivät ole vastanneet aloitteen sisältöä. Valtaosa allekirjoittajista ei ole myöskään voinut tietää, mitä vain juristeille aukeavat ja 17-sivuiset pykälämuutosesitykset sisältävät ja mitä ne aiheuttaisivat. Niin hyvä kuin kansalaisaloitteen mahdollisuus onkin, niin on tietenkin ikävää, että näissä aloitteissa sitten vääristetään asioita ja perustellaan niitä virheellisesti. Että tietenkin olisi hyvä lähteä todellisuudesta liikkeelle. Musiikin ohella elokuvista, televisio-ohjelmista, e-kirjoista, valokuvista, tietokoneohjelmista tulisi suomalaispiraateille laillista riistaa. Tätä emme varmaan halua. Tämä aloite on kyllä mielestäni monella tapaa ohilaukaus. Kyllä tämä aloite on susi lammasten vaatteissa, 17 sivua juridista tekstiä, jossa yksityisomaisuus, luovan työn tulos voidaan käyttää ilman korvausta piraattien kesken. En tiedä, ovatko kaikki allekirjoittajat tutustuneet tähän paperiin. Tämä aloitteen sisältö on sama kuin laillistettaisiin varsinaisen tavaran tietoinen ostaminen hämärämiehiltä. Tämä aloite on kieltämättä hyvin ristiriitainen. Tavoitteet otsikkotasolla eivät todellakaan vastaa tätä sisältöä. Me emme esimerkiksi missään nimessä voi hyväksyä niitä aloitteen ehdotuksia, jotka tosiasiassa laillistaisivat nettipiratismin. Ongelma on se, että esittelyteksti ja itse tämä pykäläteksti on kyllä aika lailla ristiriidassa ja sen takia tätä on kovin vaikea ymmärtää. Semminkään kun tämä mahdollistaa sen piratismin. Tämän kansalaisaloitteen tavoitteethan ovat sinänsä hyvät, mutta vaikuttaa siltä, että suurin osa allekirjoittajista on lukenut vain aloitteen alussa olevan kappaleen. Kansalaisaloite on hieman kuin se entisen juristin kynästä, joka tunnetusti selvitti epäselvät ja sotki selvät asiat. Tässä salissa tulee tälle kansalaisaloitteelle turvata asialliset ja arvokkaat hautajaiset. Luin tämän aloitteen huolellisesti ja minulla tuli sellainen tunne, että en ole varma, ovatko kaikki allekirjoittaneet paneutuneet huolellisesti siihen, mitä nämä pitkän aloitteen ehdotukset käytännössä tarkoittaisivat luovan alan toimijoille ja tuottajille. Jos tämän aloitteen ehdotukset materiaalin vapaasta käytöstä opetustarkoituksessa ilman korvausta toteutuisivat, se lopettaisi todennäköisesti oppimateriaalituotannon lähes kokonaan. Tämän toisen kansalaisaloitteen ajatus vaikuttaa jopa sympaattiselta. On kuitenkin selvää, että aloite on vähän niin kuin entisen oppilaan ylioppilasaine. Otsikko ei vastaa sisältöä, jolloin improbaattoriahan siitä silloin tarjotaan. Työpaikat, mitä tapahtuu oppimateriaalituotannolle ja sen tulevaisuudelle ja onko tässä riski, että tämän tyyppisellä aloitteella ja sen eteenpäin viemisellä Suomesta tehtäisiin jonkinmoinen turvasatama piratismille. Lainsäätäjän näkökulmasta on siis erittäin vaikea hyväksyä näitä uudistuksia, mitkä voivat väärinkäytettyinä mahdollistaa piratismin kasvua ja luoda sille otollista pohjaa. Kansalaisaloite on erittäin haastava. Se sisältää monta pientä asiaa, se sisältää ristiriitaisuuksia, se sisältää virheellistä tietoa ja haluaisinkin viestiä kansalaisaloitteiden tekijöille, että jos haluaa edistää asiansa, niin täytyy pysyä faktoissa. Esitys kumoaisi vuoden 2005 tekijänoikeuslain uudistuksessa säädetyt keinot torjua verkkopiratismia. Tämän esityksen myötä kansainvälinen verkkopiratismi saisi Suomesta turvasataman ja digitaalisten palveluiden kehittäminen vaikeutuisi. Tämä tarkoittaisi esimerkiksi kirja-alalla sitä, ettei Suomeen olisi mahdollista kehittää sähköisiä kirjamarkkinoita, mistä kirjailija saisi tuloja. Edelleen teosten korvaukseton otto opetuskäyttöön veisi pohjan oppimateriaalituotannolta. Ruotsalainen eduskuntaryhmä ei missään nimessä voi hyväksyä niitä aloitteen ehdotuksia, jotka tosiasiassa laillistaisivat nettipiratismin. Tänään käsittelyssä oleva järke- ja tekijänoikeuslakiin aloite on ristiriitainen kokoelma ehdotettuja uudistuksia tekijänoikeuslakiin. Silti meidän on muistettava, että piratismi on tietoyhteiskunnan talousrikollisuutta. Harmaan talouden vastustajina emme voi hyväksyä verkkopiratismia. Aloitteesta on minulle jäänyt kuva, että siinä pyritään myymään suurelle
yleisölle yksipuolisia argumentteja käyttäen. Riittävä tietopohja niistä argumenteista kuitenkin puuttuu, ja se ei siltä osin täytä lainvalmistelun olennaisinta perusosaa eli tietoa. Pahinta aloitteessa on se, että sen perustelut ovat ristiriidassa säädösehdotusten kanssa. On siis esitetty kuitenkin, että tämä aloite sallisi niin sanotun verkkopiratismin, ja näin ei voi olla. Tässä kansalaisaloitteessa on yli 10 erilaista esitystä. Tämä on mitaltaan 17 sivua pitkä, ja tämän isoin ongelma on se, että tämän esittelyteksti ja itse monimutkainen pykäläteksti on monin paikoin ristiriidassa. Haasteellista tässä aloitteessa on just tämä, että tämä on kirjoitettu tämmöiseen pykälämuotoon ja että siellä on monta erilaista asiaa, jotka käsittelee eri juttuja. Kiistanalainen aihe ja silloin kannattaa pää pitää tietysti kylmänä ja ratkaisu ei välttämättä ole toistaa yhden osapuolen näkemyksiä ihan kritiikittä. Aika moni kollega rohkeasti väittää täällä, että aloitteen allekirjoittajat eivät ymmärrä, mitä ovat tukemassa. Muistuttaisin, että kun te näin sanotte, te aliarvioitte paitsi näitä allekirjoittajia, niin myös teidän omia nuorisojärjestöjänne. Samoin kannustan siihen, että jos olette eri mieltä tämän kansalaisaloitteen esityksistä, niin tuokaa rohkeasti pöytään omia ehdotuksianne, miten näitä tekijänoikeuslain ongelmia voidaan ratkaista omasta mielestänne paremmin, eikä vain niin, että täällä niitataan ja kumotaan näitä kansalaisaloitteessa tehtyjä esityksiä. Edustaja Savola. Puhemies,